Morjespäkkä kliat, tänään me koitamme uutta virtaa tässä pyöspäätä kerran FIFA 21 ja tosiaan tänään me mennään pelaamaan vähän Footdraftia jälleen kerran ja tosiaan eikä lähdetä vaan pelaamaan, ei tosiaan Footdraft haaste on tänään luvassa on sanon, mutta siis Ranska Footdraft haaste, eli otetaan nämä pelat, jotka on ranskalaisia, hyvin helppoa ja eikä ottaa vaan suoraan 15 000 coinsia ja eikö formaatioksi meillä tulee tänään, no okei okay, no mä sanoisin, että näkökulma Attack on aika hyvä. Siinä on ihan semmoinen semi-OK formaatio, ei mikään erikoinen, mutta ihan hyvä kummiskin. Ja kapteeniksi meillä tulee pi. Tänne ei tule kummiskaan ranskalaista, joka on vähän hämmentävää, koska yleensä ne ranskalaiset on yleensä. Yleensä tulee aika paljon, mutta tänne kuitenkin tulee 95 kiesa. Miksi tää voi tulla sinne Italian haasteessa? Heti kun mä teen jotakin muuta, niin totta kai tulee tämmönen. Tämmönen kova, kuitenkin tästä tulee joku kaksi ranskalaista ja tälleen. Koska yleensä siis ranskalaiset on ehkä yleisin tämmönen joukkue, eiku maa, joka tulee draftissa, mutta otan kuitenkin tää kiesa, koska se on iso rating. Sit äästetään vaikka Ben Yedderin totsi, se on aika kova. No ei, mutta täällä tulee kuitenkin joko Ajorgue tai Remi. Ajorgue tai Remi. No kyllä mä varmaan tää Ajorgue otan, koska se on kuitenkin ihan ok kortti, hidas, mutta ei se muuta. Kane on tietenkin ollut mukavampi, mutta ei tietenkään voi ottaa, koska se ei ole. Ranskalainen. Ja Ajorkia tosiaan pitää ottaa ja sen jälkeen otetaan LV:tä. Ja LV:ksi meillä tulee, okei, no ranskalaista jälleen kerran kolmas ranskalainen, eiku siis toinen ranskalainen kolmannesta valinnasta siis. Ja no Griezmann, tää on aika yleinen kortti tää LV Griezmann. Ja Griezmann ei oo mikään pahimmasta päästä, mutta on se, ei se mikään erikoinenkaan oo. Joten no kyllä se pitää ottaa, mä sitä sanon, mutta siis ei mikään erikoinen kummiskaan ole. Ja tää Ranskan futrat on siis ehdottomasti se, mikä ei tarvitse tehdä uusintana. Koska kuten mä sanoin, niin Italian futrat haasteessa esimerkiksi piti ottaa uudestaan, koska ei tullut yhtään italialaista pelaajaa. Mutta nyt on tullut jo kaksi ranskalaista. Mutta tänne ei sitä ranskalaista kummiskaan tule. No varmaan voisi ottaa vaan Kesina, koska iso reitin, koska tässä ei kummiskaan Ranskan liigaa. No, tässä on Italian, eikö siis Espanjan liigaa, siis La Ligaa. Joka liikkaisi tuonne Griezmannin kanssa, mutta mä kyllä sitä ehkä halus ottaa, koska se ei mikään erikoinen kortti niin ylipäätänsä, niin sen takia mä en halua ottaa sitä. Ja ota vaan Kesina sen takia, koska iso rating, ei muuta. Sitten vasemmaksi CMX tulisi vaikka Sissoko, oisko? Ei. No tulee Thiago, tai taas tää David Silva, joka nyt linkkaisi ton Griezmannin kanssa jälleen kerran, mutta mä otan kumminkin tää Thiagon, koska se on semmonen ihan solidi hyvä kortti kumminkin. Joten otetaan te Thiago ja sen jälkeen otetaan suoraan tästä oikeeta CM:ää siis. Nyt sille Sissoko, please. Sissoko. Ei tule edes ranskalaista muutakaan. No Gündogan ei linkkaakaan. Eikö linkkaa, jos mä teen. Kyllä se linkkaa ton Thiagon kanssa, mutta ehkä vähän vaikeesti. Totta kai mä voisin ottaa joku Rakitic, joka nostaisi tuossa Kemistraa, kun se on toi La Ligasta. No, otan kuitenkin tää Gündogan. Miksei? No LB:ksi Theo Hernandez. On aika yleinen kortti. No niin, kiitos. Kiitos. Tää jopa tuli kolme ranskalaista pelaajaa, mutta kyllä tää Hernandez on ehdottomasti se paras, mikä kannattaa ottaa. Silver totta kai se on myös hyvä, mutta totta kai pitää ottaa ranskalainen, eli Hernandez siitä vaan. Okei. No joo, tässä on ihan hyvä aloitus varsinkin tämän haasteen suhteen, että jo kolme ranskalaista. Tietenkin se on aika vähän, jos miettii, että ranskalaisia kuitenkin tulee aika usein, mutta on se kuitenkin ihan hyvä. Sitten vasemmaksi toppariksi meillä tulee pi. Varane. No niin, loistavaa. Lisää ranska teemaa. Loistavaa. Ja me voidaan kyllä tämä Varane auttaa tästä ihan mukavasti, koska se on hyvä kortti ja muuta. Totta kai voin ottaa Lenglietinkin, mutta Lenglet on huonompi, joten Varane kyllä sitä otetaan. Ja sitten oikeata topparia. Mites tänne tulee? Okei. Okay. Täällä tulee näköjään Real Madrid Alabaa, joka menee aika loistavasti. Se on, onko se vaan parempi kuin Sergio Ramos, aika nopeampi, mutta tosiaan tänne sitä ranskalaista tullut, että saa valita, kenet haluaa. Mutta Alabahan on, no se on nopeampi ja parempi dribbling, mutta huonompi defending ja physicality ja parempi passing ja sama shooting. Joten kyllä tämä Alaba on oikeasti parempi, joten kyllä tämä Alaba otetaan, plus se ei ole niin tankkihahmo ehkä. Ja joo, ranskalaisia pelaajia nyt tällä hetkellä on 4 pelaajaa, joka on ihan semmonen ihan hyvä kummiskin. RBX sitten ei tule ranskalaista pelaajaa, eikä myöskään tule La Ligaa, joka on linkattu Alapan kanssa. Eikä edes brasilialaista tai edes se, eikö tulee seriaasta Darmian. Ja se linkkaa hyvin ton Kiesan kanssa, joten kyllä mä tää Darmian sitten otetaan siitä sitten. Kun nyt tajusin ton jutun, että se linkkaa aika mukavasti. Sitten vaikka Kurtuama oli niinku linkkien puolesta, mutta joku ranskalainenkin käy. No ei tule, eikä tule edes La Liga pelaajaa. Me vois ottaa tää Benitez, se on kuitenkin Ranskan liiga, joten jos se tulis.
Kuten sanoikin, niin tässä ei kukaan kuitenkaan linkkaa, joten kyllä tää Benedetta voidaan ottaa. Aloitus nyt näyttää aika nihkeältä, koska 66 kemistä 89 rating, joten kyllä enemmän pystyy tarvitaan vähän tätä muutosta vielä tähän, esimerkiksi just Vasen CM, joku ranskalainen Vasen CM, niin se käy mulle, ja Sissoko oikeastaan myös täydellisesti, koska linkkaas myös Gündoganin kanssa. Mutta lähdetään katsomaan tosiaan reservipelaaja, ensimmäinen reservipelaaja, semmonen, onko ranskalaista? Ei ole, on. Klaus, joka, no se ei mene hyvin avaukseen, mutta se pitää laittaa myös avaukseen RBksi siis. No, totta kai voidaan pelottaa RV:nä, jos halutaan, mutta mä en ehkä sitä kumminkaan halua tehdä. Mutta otetaan Klaus kumminkin, ja se pitää tosiaan pistää tänne. Tässä olisi plus 1, mutta eikö jos mä tekisin näin, niin se on plus 3, joo, se on enemmän. Okei. No hyvä. Hyvä sitten, että nyt on ihan ok, että kemistrit. Ja sitten otetaan toista reservipelaajaa, tuleeko tänään ranskalaista pelaajaa? Ei tule. No Rashfordi, ei se kyllä pääse avaukseen. Onko tässä ketään? Tässä olisi Matic, joka nostaa tuossa vasempana CM:nä kemistrejä, mutta mä en kyllä halua ottaa tätä. Niin kuin jos totta puhutaan, en halua ottaa Maticia mun tiimiin, kiitos. Niin. Me ei voitais ottaa tämän Rashfordi ihan vaan, koska jos se nyt, oikeastaan se menee kyllä avaukseen paremmalla kemistrillä. Ei kun ei menekään, se menee minus ykkösellä, okei. No tossa menee plus ykkösellä, mutta haluanko mä ottaa sitä vaihtaa sitä, niin en oikeastaan halua. Me voisi totta kai tehdä myös näin, että tehdään näin ja pistetään toi tosta. Sitten tehdään näin vielä. Sitten tehdään näin. Se on kai sama kemistri, mutta on, no ei kyllä Kiasa, okei, ehkä mä pomminen tälle. Mä taisin vasta, että eihän Kiasa yhtään parempi kuin, ei kun Griezmann ei yhtään parempi kuin Kiasa. Joten ehkä tää vaan tälleen, mikä mulla oli tässä aluksi. Näin, oliko tää nyt aluksi, vaikka se oli muutama kemistä enemmän, mutta kumminkin. En mä kumminkaan halua tehdä Voin ehkä myöhemmin tehdä, mutta nyt on aikaa se ottuu tekemään. Ja tää taas latautuu pitkästä aikaa, joten tullaanko takas, kun tää on latautunut. Niin tosiaan nyt jatkuu, ja nyt otan tää kolmas reservivalinta. Ja tänne tulee kun ranskalaista Sissoko vaikka, olisiko aika kova. Ei tule, mutta tulee ihan mukava tämmönen 99 Firmino, joka ei kyllä pääse avaukseen, mutta vaiheessa voidaan pistää vaikka Kiesan tilalle. Se on ainoa, kenen voidaan vaihtaa tosiaan, kuten varmaan kauan tietää jo sen, mutta ranskalaisia pelaajia ei tosiaan saa ottaa pois missäkään vaiheessa peliä. Joten otetaan Roberto Firmino kumminkin, se pääsi avaukseen niinku kemistin puolesta, mutta se ei kuitenkaan voida laittaa. Toi nostais kemistriä, mutta en mä ehkä halua tehdä No, voimme tietenkin tehdä, jos mä haluan, mutta katso nyt, että me voin jättää sen siihen ihan vaan huvikseen. Tänne ei myöskään tule sitä ranskalaista. Tää tulee sitä Pepe, joka nostaa tuossa RV:nä paremmin kemistriä. Tai onko tämän peronin silloin nostaisi? No joo, ihan otan vaan Pepe ja pistän se tuonne. Pepessä nyt on yksi huono juttu, ja se on se, että sillä on kolmen tähän skill. Eiku ei, kahden tähän weak foot, joka on tosi huono. Minkä jalkan se on? Vasen jalkan, okei. Okay. Ja se on vielä oikee No tossa olisi plussa, jos tekisi näin. Et Ajorkue nyt ei ole mikään paras keskikenttä, mutta se pitää avauksessa. Ja toi Roberto Firmino on sitten parempi hyökkää, joten toisaan fiksu oikeastaan tehdäkin. Ja sitten otetaan seuraava valintaa. Tänne tulee, okei, tänne tulee ranskalaista. Berguis ei linkkaa kyllä yhtään. Onko se ketään, joka linkkaisi? Eipä taida olla, ei oo. Joten kyllä tää Bergus otetaan, koska isoin reittiin kyllä tää tietää jo, että miksi mä otan jotkut pelaajat, että tänne tulee sitten ranskalaista, eikö niin? No eipä tuu, mutta Lingard tulee, joka nostaa tuossa Camin kohdalla, muista kai yhden kemistrin, mutta otan se kumminkin, koska ei tuossa ketään muutakaan ollut, ja senkään plussakkaan, okei. Ja me ei saa tosiaan ottaa tätä Ajorkuja pois, koska tosiaan, kuten sanoinkin, niin ranskalaiset pelaat pitää avauksessa. Ja tänne tulee sitten Di Maria, eikä vieläkään tule ranskalaista. Siis oikeesti, vaikka on ranskan futrat, niin tuli vasta 5. Viisi ranskalaista on oikeesti aika vähän. Koska yleensä ranskalaisia tulee ihan sairaan paljon. Mutta otan sitten Di Maria vaan tästä, ja se oikeastaan voisi mennä tuolla RV:nä ei vielä mene hyvin, mutta jos saatais ton Gündoganin tilalle joku ranskalainen keskikenttä, niin se olisi loistavaa. Siis Soko just olisi siinä täydellinen, mutta kun se ei kummiskaan sitä anna. Tai sitten otan Neymar, joka voidaan pistää tuohon oikeaksi CM:ksi. Ai että. Se menee tuohon. Menee kyllä mukavasti tuohon. Ja, ai. No, nyt on kyllä mennyt ihan hyvin tämä matsi. Toi menee aika. Ei kun hän ei voi tehdä tuolle. Ei saa pistää ranskalaisia pois. Okei, no pistää toi Lingard tuosta. Pois, ja sitten Kesinha tulee ton Pepen tilalle noin, ja se on sitten 92 rating ja 72 kemistri. Tänne tulee kyllä ranskalaista, oisko? Ei, vaan Gündogan ja Kevin De Bruyne tulee, joka on kyllä loistava.
joka menee tuohon kämiksi samalla, ei kun palamalla kemistillä, koska sen, se oma kemistillä on parempi. Plus se on myös parempi kortti, ehdottomasti parempi. Kaikissa statseissa pääsi defendingissä on parempi. Ja dribbling oli sama. No, pistä toi Tiago nyt jää kuitenkin vaihtopenkille. Tai sulla on niin täydellinen drafti, että ilman tätä haastetta. No, please joku ranskalainen pelaaja, onko sä haluan edes tätä haastaa vähän niinku parantaa vielä? Ei, vaan Baresi jälleen kerran, mulla olisi itselle haastassakin tämä Baresi. Ja se oikeastaan menee tuohon vasemmaksi toppariksi, ai että se menee kyllä loistavasti. Se nostaa niin monen kemisteriä. Plus 9 nostaa oman kemisterin kymppiin Benitezin seiskalle. Ja mitä muita tämmösiä plussia tulikaan tästä. Ja sit vielä toinen vaihtopelaaja, tuleeko tänne jotain ranskalaista? Toivottavasti ei. No, totta kai nyt tulee ja se tulee vielä. Se pitää pistää tuon Baresin tilalle sitten, joo, no. Se menee tohon ja kun niin ei voida vaihtaa sitä. No nyt oli kyllä huono. Heitä antaa ranskalaisen, kun se pilaa jonkun kohan. No, sitä vielä maalivahti. Tähän ei varmasti tule ranskalaista. Arvasin kyllä. No, tossa ois Ranska ja Espanja. No, tossa linkkaa ja toi, joten ota vaan tämä Martins, koska isoin rating. Ja Martins oikeastaan tahtee, otetaan pois Bergwijnin tilalle. Se on 91 rating. Vieläkin. Jos tää tälle, onks vieläkin 91 rating? Ei ole. Ei ole, ei ole. Ja no, tää ei ollut. Tossa on plus 9, mutta mä en voi tehdä sitä, tai no, voisin mä periaatteessa tehdä se, jos mä pistän sen kämiksi, mutta tai hei hitto taas kyllä. Ja nyt tosta ajorkua voi pitäisi saada jotenkin avaukseen, niinku jollakin kemistillä, mutta jos mä pistäisin Firmino tohon, se en minä tiedä. Mutta ei tätä ole kyllä yhtään parempi, joten tää on vaan tälleen, mitä mä olin tuossa alussa miettinyt, eli näin. Se on vähän huono kemistri, mutta pakko tää tehdä. Pakko on tämä tehdä. Vähän ärsyttää toi. Että pitää antaa toi ranskalainen pelaaja tohon, mutta no, otan vielä managerin tähän, katsotaan kuinka se oikein tulee. Se on noin aika ranskalaista, tuo on plus 2, plus 0, plus 1, plus 0, eiku 1, 2, eiku mä tiedä. Vaikka tämä Julen Robert Kui, ihan sama. 81 chemistry, 92 rating, joka on kyllä ratingin puolesta hyvä, mutta chemistry nyt ei oo mikään niin sanotusti parhain. Mutta lähdetään vaan matsia ja katsotaan, että miten tämä oikein menee ja niin no, mennään katsomaan advancea vaan ja toivottavasti tämä ainakin yksi matsi voitetaan, mutta mä en oikein usko, koska hyvä tiimi, mutta huono kemistri ja jos on huono kemistri, niin yleensä ei mene hyvin myöskään matsit. Mutta tietenkin voi olla poikkeuksia, mutta varsinkin kun mä oon sen verran huono pelaamaan, niin saattaa tapahtua huonoja, mutta en tiedä. No, tällä on, okei, siellä on Vinicius Junior 4 kemistri, joka on vähän huono, mutta muuta ihan hyvä tiimi. Kimmihän Ferranis ja Lepard, no, normi Lewandowski ei myöskään mikään paras. No ei mikään erikoisen tiimi, pakko sanoa, mutta ihan hyvä kummiskin, niin kuin loppujen lopuksi ihan semmonen semi-hyvä. Tostaan Kevin Brainelle Roberto Firmino laukoo ja se on siellä yhteen ollaan 4 minuutissa. Oh, okei, okay, come on Herranne, sitten tosta Jorkue, sitten Brain, sitten De Brainelle uudestaan. De Brain lähtee juoksemaan ja laukoo tommosen suolta ja se on siellä 2-0. 8 minuutissa tulee jopa reiskuvitti, eikö niin? Kyllä, julostyrokoneksi tuli opponent ja se on sitten siinä. Loistavaa, päästään sitten toiselle roundille, eli nähdään kohta seuraavan pelin parissa. No niin, ja siis tosiaan löysi seuraavan vastustajan, lähdetään katsomaan, mikä tiimi tämän vastaan löytyy. Ja siellä on Icardi, Mbappe, Modric, Casemiro, Madison, Kamavinga, Matip, Varane, Aguilar, Henderson sekä Chilwell, LB:nä. Okei, ihan hyvä tiimi, se on ihan semmonen semi-OK-tiimi, ettei mitään erikoista, mutta ei mitään huonoakaan, että ihan hyvä tiimi, tietenkin kun Madison on joku tämmönen ehkä vähän huono, Modricskin vähän huono, niin varmaan tekee ne heti vaihdot, mutta mä en tästä tee mitään vaihtoja. Nyt ota se Varane. Okei, nyt sekin meni, ei mennytkään yli, kun mä luulen, että se, ei, olisi mennyt, menee nyt siitä, ei se on maali, se on maali. Ei olekaan, kun se ei laukonutkaan suoraan, okei, no hyvä. Jaa, no sit se on kumminkin maali, okei. Di Maria. Roberto Firmino laukoo ja se on siellä yhteen yhteen, loistavaa. Nopeitaapi olla, häviö. Ei olekaan ihan juokse Varane. Ota se Benitez, ei, ja se on sit 2-1, ai että. Hän ottakaa se pois siltä. Okei, hyvä, mikä se ei mennyt. Nyt blokkaa vasta syöttöä. Mutta se on sit siellä joo, 2-3-1 siis, ai. Okei. Jos tekee vielä 4-1, niin sit mä kyllä liivaa, mä en jaksa silloin enää pelata. Siitä varmaan tulee maali, mä oletan näin. Kyllä, maaliaan sitä tuli. Kyllä, Herranne sitten vielä yrittää tässä jotakin tehdä, mutta hei, kato, saatiin pallo vielä. Saatiin vielä pallo tosta pois. Mutta sitten menetään uudestaan ja nyt tos on vaali, juu. Miten mä säädän, mut mä liivaan tästä matsista. Mä en oikein jaksa nytte. En nyt enää jaksa ja sitten forfeittia vaan. Ja mennään vielä omamman nää huikeat yhden voiton palkinnot. Eli vielä avataan ne ja sitten voidaan tämä video tästä lopetella.
Eli täältähän tulee, mitkä paketit meille tulee, ja se on sitten kaksi, joka Premium Gold-paketti, Gold-paketti sekä Silver Players-pakettia tosiaan, joo. Lähdetään avaamaan tää Silver Players-paketti tästä ekana, ja sieltähän sitten tulee Tuleeko sieltä ketään erikoista? Ei varmaan ketään kallista, mutta siis just sitä, että varmaan tulee jotenkin kallista. Kai jo Henrikke ainakin Totsi. Kai siis entinen Totsi. Maksatko yhtään mitään? No taitaa pitää maksaa sen 2K. Kyllä, ei. Tonne. Okei. Okay. Harmillisesti vai 1000 coinsia, mutta ei sekään haittaa. Riidi. Mitä? Okei. Okay. Mä myyn tän 5K:lla. Ehkä vähän no en mä tiedä, onko se alakantti vai yläkantti, mutta pidetään se 5K:lla, koska vähän halvempi kuin ne muut, joten se kuulostaa hyvältä tarjoukselta. Sitten Danzo, 2800 on halvi, joten pistetään 2K:lla myynti pikkusen halvempaa. Siis, ja onko tässä ketään muuta? Ehkä tää Eboa maksaa jonkun verran. Tai sitten ei maksakaan mitään erikoisia summia, joten viksataan vaan loput, koska mä en jaksa niitä katsoa se erikoisemmin. Ja lähdetään avaamaan vielä toinen gold-paketti, ensimmäinen gold-paketti ja sen jälkeen premium gold-paketti. Ja täältähän tulee ei varmaan mitään, ja olin aivan oikeassa. Onks tää albanialainen pelaaja? Oliko nyt? Joo, ei ollutkaan. Hupsista. Otan vaan klubi ja toi quicksellä ja muuten quicksataan nää kaikki noin. Ja sitten tosiaan vielä avaamaan tää premium gold-paketti tähän videoon, eli noin. Ja katsotaan mitä tää oikein tulee. Wow, hullua. Tämä on eeppistä. Mitä täältä oikein tulee, ja sieltähän ei tule yhtikäs mitään. No mä voisin tämän videon sitten lopetella. Eli kiitos kun olet tämän videon, musta kapasit tykkää sitä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava video parissa, moikka, moi!